Tästä päästään tänne Yes. päin. Oota. Aha. Yes. Ups. Mä tuun sinne ulos. Tässä on midi. Elikkä CT haastaa tästä midiin tai mistä Don't se mind tulee. me. Oisko vähän impataku? Mennään tästä aalle. Hämmentää jossain. Sitten Hei. ottaa tän rampi Ääneksy haltuun jo. sillä tähän Aalle asti. päin tästä. Kaikki menee kujalle. Täällä on aasai. Heittää ton tosta noin. Ja 5 äijää tulee. 4 äijää tulee kujalta. No eri puolilla. Se on B. Eli sai. Onks vähän imba? Kun tulee aalle terona, niin sä tuut tällaista ramppia ylös. Kätevä pääsee ilman nelivetoakin ihan jaloilla ylös. Onks mun ampuja itteni? Bljää. Hei, tehdään sellainen juttu, Aina. kaikki hyppää alas, sitten se kukaan vika elossa, Okei. niin saa päättää. Joo. Ok. Ei ku eka, ei vika. Eka joka kuolee, niin saa päättää. Ei vittu, ei saatana! Hei, tää on epäreilu. Jep, meillä on vielä korkea pudota. Mitä menee? Naiset ei oo noin itse tuhosia. Hei, mikä teillä on puukko? Ei! Teillä on puukko. Mikä näköistä? Voiti. Pistäs tei. Kapa voitti. Siis tää on epäreilu, koska Tero base on alempana. En mä voi laittaa. Siitä. Nyt saatana! Et muuten näe mitään. Mä en edes tiedä mihin mä oon menossa. Joku on amputtaa tosta. Tynnyrillä. Saatti vesi. Kattokaa shorttia, mä en tiedä. Kuka mut lamput? Tymnyreillä on vielä. Ai. Nyt on kyllä... Yksi V3. Pitäis onnistua. Se on tuolta ees spawnis vika. Annas lehis. Pistääks noin savut? En mä kyllä tiedä, ois siinä ollut hyvä pari olla lisää. Oi oi. Väijä saa. Missä se nyt on? Pankki siellä alakerrassa. Tappoi jo moraali kikki. Rassi. Noa savut ja valot. Lähti valo. Sortti. Sortissa vissiin kaksi. Aukisti sulla pää. Mihin mun pitäis katsoa? Se on hyvä. Linkki yksi. Linkkinä yksi. Kato sinne minne katoit. Kaksi tulee viho. eteen. Oikealle Tiina, oikee. Tulee vissiin siellä. Käänkin. Hyvä yri. Hyvä yri. Hyvä yri, hyvä yri. Ja rallikertaan en osunut. Joka Mennäänkö saa tälleen täysin? näin. Joo. Jollekin jossain alla. Nyt mennään B. Ei mut hei, Vertigo on niin kiva mappi. Aale vaan, A toimii. A toimii. A oliko? A oliko? No, ei siinä. Mä herättelin yhden helpon valo. Ei tarvitse kääntää. Aivan lampu. Menkää. Siellä on vielä 2. Yksi vielä. Iso. Jöpsy vie jossain. Tulee varmaan selkä kun Joo. moraa teet. Mä oon ihan jumala. Joo, ihan liäkäs. Kaletun kun ottais samalla härkää, niin se olisi vittu 40 pommia tässä normia. Yeah boy. Kivalla täältä kaukaa. Ei ollut tuo. Not like this. Couple of not like this. No en mä tiedä mitä muuta tossa olisi voinut tehdä enää. Kohti! Mä ammuin kohti. Mun kohti! Mä en olettanut, että se olisi ihan siinä pommin päälläkään. Mä itse pistää sen verran tiukkaa midis, ei ne uskalla haastaa.
Oho. Ei midi pus... Midi tuli vaan bossin leveä. Jason, ota ne. Terve. Okei, tuli läpi. Mä valitan linkistä. Kaksi, ikkuna hyppi ikkuna. Perinteinen top midi. Haastaa hauliko. On varmaan mennyt Mikko. Mä olis sä, että... Joo. Midis. 2. Mutka. One tap. Suna. Kuulit sä peilä se? Vai oliks ihan Iraki? Aika Irak. Näiks mä sain? Mutka. Ei, mutka. Ei ees ollu Iraki. Sai Se pommi. sai pommi. Mitä vittu, ei ees ollu Iraki kooli. Boosti vähäks. Ei boosti. Autolla. Mä menen kovaa tästä. Täällä on yksi savuke. Onks sulla valoa siihen? Ei. Ei. Osuuttu mara. Why you bully me? You fucking bitch, why you bully me? Joo. Ei!